tammikuuta Rauman linnassa Raumalla Miss Suomi 96 osakilpailuja. Ne tärkeimmät henkilöt, jotka ovat siinä mukana, ovat tuossa taustalla harjoittelemassa. Kävemme hieman kysymässä, miltä tytöistä tuntuu ja miten tämä koko organisaatio missikilpailussa toimii ja mitä kaikkea siellä näiden missiosakilpailujen yhteydessä ja niiden lisäksi myöskin tehdään. The Commodore of creation, whose lands divide. Nation against nation, like trumpets they collide. We pray for the unseen to be seen by the eyes of man. If heaven and earth are hand in hand, that will be done! Sari Nieminen, sä toimit koreografina tässä Miss Suomi 96 osakilpailuissa, ilmeisesti myöskin loppukilpailuissa. Mites nämä tytöt on toiminut sun ohjauksessa? No kyllä ne hyvin oppii. Mun mielestä ihan yllättävänkin hyvin, että mä oon ihan tyytyväinen ollut. Vaikka ensin mä kyllä pelkäsin sitä, että miten kuitenkin on suhteellisen vähän aikaa, joka paikassa tytöt tulee vasta samana päivänä ja opettelee ne, niin erittäin hyvin oppinut kyllä. Kuinka monta eri ohjelmanumeroa sä joudut opettamaan? No nytten, niitä on yleensä sisääntuloja on 7-8, että siinä on joku 5-6 eri koreografiaa, kyllä siinä opettelemista. Onko sä itse valmistanut kaikki näistä? No osittain jotkut on tehnyt itse, mutta sitten myöskin Marjo Sjöruus on auttanut niissä. Silloin ihan alussa, niin kun tämä kiertue alkoi, niin katsottiin niitä yhdessä. Miten paljon sulla on sitten aikaa? Sä ajattelet, samana päivänä tytöt tulee, montako tuntia jää tähän itse harjoitteluun? No tähän jää suurin piirtein varmaan joku 3 tuntia ehkä on yhteensä, koska tässä on, me tullaan aina paikan päälle, sitten me sovitetaan ne vaatteet ja sitten on päivänäytökset ja sitten taas sitten syödään, kun tullaan tänne ja harjoitellaan. Ja kaikissa mahdollisissa väliä, jos harjoitellaan, ettei mene vapaa-aikaa ollenkaan. Se asettaa aikamoisia vaatimuksia sitten näille tytöillekin, ketkä täällä kilpailemassa on. Sä sanot, että kaikki on mennyt hyvin. Onko ollut mitään kommelluksia? Ei mitään sen suurempia. Yleensä on kyllä mennyt ihan hyvin. Et tietenkin yksittäisiä tapauksia on aina silloin tällöin, jotka ei niin kuin opi, mutta ei voi olettaakaan, että jos tyttö tulee ensimmäistä kertaa kilpailuun, niin se heti oppii yhdellä kertaa kaikki asiat. Semmoista, jotka on enemmän kilpailuta ja tehnyt mallin töitä, niin kyllä ne oppii helpommin. No, mulla on semmoinen käsitys, että näitä kisoja ennen Miss Suomi osakarsintoja ja muita vastaavia, niin aika monet kilpailijat on sitten käynyt jo monissa pienemmissä kilpailuissa, kaupunkien ja läänien ynnä muissa missikisoissa, pitää ilmeisesti paikkansa. Joo, pitää. Joo. Ja mun mielestä se ei ole ollenkaan huono, koska ainahan sä niin kuin kehityt, koska ensin sun aika menee siihen, että sua jännittää vaan olla yleisön edessä. Niin sitten kun sä oot muutaman kerran sun tuosta rutiiniin, niin sitten sä voit jo näyttää, että mitä sä osaat ja muistat hymyillä. No miten jos joku on mennyt oikein sitten paniikkiin ja saa sen hirveän ramppikuumeen, niin miten sä pystyt auttamaan tällaista kilpailijaa? No ei, mä vaan rauhoittelen, että kyllä se ihan hyvin menee ja kyllä muistat ne. Ja sitten mä oon kilpailun aikana vielä tuolla takahuoneessa auttamassa tyttöä laittaa vaatteita päälle ja auttamassa siellä, että se menee nopeasti, koska siinä on todella kiire vaihtaa vaatteita näissä. No sä et ole mikään sellainen rautarouva sit, kun määräilee tuolla. No saatan mä aika paljon määräilläkin, mutta se on kuitenkin, kyllä tytöt ymmärtää sen, että jos mä sanonkin jotain, niin kuin, jos mä nyt hermostun jostakin, niin ei se ole henkilökohtaisesti niin kuin pahaa heille, vaan että se on vaan, että sit se menee paremmin, kun vaatii paljon. Jos mä en vaatisi niiltä, niin sitten se ei menisi hyvin. No, eikö tämä aika rumpa sitten teille kaikille, ketkä tässä organisaatiossa on mukana, että kierrätte 30 kilpailua ja sitten siihen vielä yksi karsinta ja sitten vielä loppukilpailu päälle? Onhan tässä töitä joo, mutta mä tykkään kyllä. Tää on kiva. Hyvä, toivotaan kivaa kilpailua ja katsotaan sitten, miten nämä tytöt pärjää. Kiitoksia. Kyllä.
kouluttaa niitä tyttöjä jostain niin ylemmäs. Tää poikki sieltä. Se on vähän vaikeeta. Joo. Sari, kun sä haluut, niin haastattelu. Juontajina tässä Rauma-osakilpailussa ovat Mia Puoskari ja Jouni Virkkunen. Mites tää Rauman olot, miltä nämä näyttää? No kiitos oikein hyviltä, että Sari on aloittanut treenit ja tytöt näyttää menevän ihan hyvin. Tytöt tulee aika eri puolilta Suomea. Tässä tää listaa kattelin, niin ei ole yhtään raumalaista, lähimmät on tuosta Turun seudulta. Että miten yleensä nämä kilpailijat valitaan, että missä nyt jokin on, että joku tulee hyvinkin kaukaa tänne rannikkoseudulle? No, ilmoittautuminen tapahtuu mallitoimistoon, eli fashion-tiimiin Mario Sjöruusille tai Finn-artisteihin. Sitten tyttöihin otetaan yhteyttä ja kerrotaan, missä kilpailut on ja niin edespäin. Pääsääntöisesti aina käy niin, että nämä tytöt, jotka ovat Raumalta kotoisin, kilpailevat mielellään jossain muualla kuin Raumalla. Siellä on helpompi kilpailla, ei ole tuttuja katsomassa, ei jännitä niin paljon. Mennään itse tähän kilpailusysteemiin. Montako kisaa ja montako tyttöä per kisa on ja miten siitä edetään? 25-30 osakilpailua on pidetty tämän syksyn ja sitten pidetään tämän alkutalven aikana. Jokaisen osakilpailun voittaja plus 20 valokuvien perusteella valittua tyttöä osallistuvat sitten helmikuun alussa pidettävään karsintakilpailuun. Siellä raakataan 10 finalistia ja finaali pidetään 17. helmikuuta. Teillä on kuitenkin jonkun näköinen vaikka isokin organisaatio, joka pyörittää tätä. Mitä kaikkea tähän organisaatioon kuuluu, kun tätä kisarulenssia menette ympäriinsä? No, siihen kuuluu ensinnäkin myynti, joka hoitaa kaiken tämän, että tytöt on täällä mukana. Sitten on mallitoimisto, FinArtist Oy, jotka yhdessä kattojärjestänä sitten valvoo tätä hommaa. Sen jälkeen on 2-3 juontajaa, koska Miallakin oli tuossa edustustehtäviä, niin siihen tuli toinen juontaja, 2-3 koreografiaa tai koreograafikkoa. Ja sitten meillä on ollut 9-10 kilpailijatarta per kilpailu. Eli semmoinen 250-300 tyttöä käy alueeraa tien läpi. Kun te tuutte paikkakunnalle, niin teillä on aikamoinen rulenssi siinä sitten lähteä pyörittämään sitä sen paikkakunnan kisaa. Mitä kaikkia tehtäviä tähän ennen kilpailua, varsinaisesti sitä tilannetta, kun on yleisö ja tuomarit ja tytöt, niin kuuluu? Eli tämä meidän kilpailuhan on vähän niin kuin naamioitu muotinäytöksen tyyliin, eli heti kun tullaan paikkakunnalle, niin käydään läpi sovitukset ja mitä yleensä on useita, ja sitten sieltä vaatteet, ja sitten me Jounin kanssa aletaan suunnittelemaan juontotekstejä, ja Sari siirtyykin tyttöjen kanssa sitten painiskelemaan näiden koreografioiden kanssa. Aina täytyy vielä muistuttaa se, että meillä on aamu- ja iltapäivisin yleensä niin kuin täällä Raumallakin 2 tavarataloesiintymistä, johon Sari laatii sitten taas eri koreografian ja Mia ja minä laaditaan eri spiikit. Ja sitten taas tässä illalla on eri esitettävät. Et koko päivä on oikeastaan työtä, mikä on mukavaa. Kun haetaan Miss Suomea, niin siinä täytyy olla aika tarkat kriteerit. Miten nämä kriteerit muodostuu, mitä ne on tänä päivänä? Kuule, jos mä mieluummin annan Mialle, kun Mialla on niin paljon enemmän kokemusta missihommista kuin minä. Niin, Miahan on vuoden 1995 ensimmäinen perintöprinsessa. Kyllä vaan. Tämän päivän missiltä vaaditaan varmaan sitä, mitä aina kaikilta muiltakin. Eli kai se on se, ei se välttämättä tarvitse olla klassinen kauneus joka tapauksessa, sekä sisäinen että ulkoinen kauneus. Hyvä kielitaito. Ehdottomasti hyvä lavakarisma, lava esiintyminen on oltava ja yleensäkin semmoinen luontevuus ja mutkattomuus ihmisten kanssa. No, tuossa jo ennen haastattelua hiukan
puhuttiin Jounin kanssa, miten missimalli on muuttunut vuosien mittaan. Sä voisit vähän kertoa nyt siitä. No harva ensinnäkin tietää, että 1919 valittiin jo ensimmäinen Miss Suomi, ja hän oli porilaisneitonen nimeltä Rauha Aaltonen, anteeksi vaan kaikki raumalaiset. Mutta tuota noin, nämä amerikkalaistyyliset missikilpailut alkoi 40-luvun loppupuolella, ja silloin valittiin yleensä tyttö, jolla oli hyvin erikoinen tukkalaite, leveä lantio, ja semmoinen naapurin tyttötyylinen ehkä jos näin voi sanoa. Tänä päivänä tytöt on kasvanut pituutta, hiukset on luonnolliset ja yhä enemmän voisi sanoa näin, että missin ja mallin välinen ero on, mutta se on kaventunut. Onko sinä samaa mieltä? Kyllä ehdottomasti. Että ennen tosiaan oli tiukka raja, että onko missi vai mallia. Mutta nykyään se ei todellakaan ole sitä, että tarkoitus itse asiassa lähinnä nykyään onkin, että missi olisi myös hyvä malli. Miten sä oot, Mia, huomannut tämän missi ja malli eron sitten? Onko sun työs nyt missi vuoden tai tästä viime vuonna, kun olit perintöprinsessana, niin siitä, niin millä tavalla sun työs on niin kuin liipannut mallin töitä sitten? No itse asiassa hirveän paljon, että mä oon saanut just tämän missitittelin takia mallin töitä niin lavamallina kuin valokuvamallina. Ja mä oon siitä tosi kiitollinen just, että toisten mielestä mä oon ehkä liian missimäinen, toisten mielestä sitä sen. Mutta itse mä katson itseni kuitenkin tulevaisuudessa just malliksi, että en mä aion niinku ratsastaa mitenkään sen missin tittelillä eteenpäin. Että mä pyrin siihen, että mä pystyn kehittämään itseäni just niinku valokuvamallinakin. No tässä itse kilpailuruulissa sitten, kun ollaan jossakin paikkakunnalla, niin sä varmasti kokeneena tyttönä niin kerrot näille kilpailijoille sitten jotain vinkkejä, vai kerrotko, vai pidätkö sä omana tietonasi kaikki? Ei, totta kai mä kannustan tyttöjä, ja aina mä yritän muistuttaa, että muistakaa hymyillä ja olkaa luonnollisia, että se on se yleensä se valtti, että turha alkaa olemaan yhtään enempää, mitä on. Että jos ei se riitä, mitä ihminen on, niin jättää leikin sitten sikseen. Mennään hieman palkintoihin. Tietysti aina kun on kilpailu, niin siihen kuuluu myöskin palkinnot. Miten osakilpailun ykkönen, kakkonen ja kolmonen palkitaan? No meillähän on sponsorit mukana, Triumph International ja Philips, Kauniskoru, jotka kaikki lahjoittavat voittajalle oman tuotepakettinsa, muun muassa Kamppaari. Sen jälkeen paikallinen kukkakauppa, alueellinen kukkakauppa palkitsee aina kolme parasta. Oriflame palkitsee kolme parasta ja paikallinen kultasepän liike antaa jokaiselle pokaalin. Täällä Raumalla ne on kauniit kristallimaljat. Eli kyllä nämä voittajat varsin hyvin palkitaan. Entä sitten loppukilpailussa? Tietysti se maine ja kunnian lisäksi, niin siellä myöskin on tietysti tulee matkoja sitten muihin kilpailuihin ja niin poispäin, mutta entäs tämä aineellinen puoli? No Mia, voisi enemmän kertoa tuosta aineellisesta puolesta. Mä en ole koskaan päässyt vielä missikisoihin. No kerro Mia. No joo, eli siellä on kolme parasta sielläkin palkitaan tietenkin, että siinä on rahapalkinnot, josta Miss Suomi saa rahapalkinnosta puolet päivänä hänet kruunataan ja toisen puolen silloin, kun hän luovuttaa kruununsa. Ja sitten on myöskin sponsoripalkinnot. Siellä on toiset palkitsee kolme parasta, toiset vaan Miss Suomen, että täytyy myöntää, että hyvät oli palkinnot. Ja työtilaisuuksia tietysti sen lisäksi? Sen lisäksi joo, mutta kuitenkin mä uskon, että työtilaisuudet lähinnä hankitaan sen omien avujen kautta, eikä niinkään tämän niin kuin palkintona tai miten se nyt ottaa. Että ei se ole mitenkään itsestäänselvyys, jos sä oot kolmen parhaan joukossa, että sulla olisi töitä. No, tuo seula, se on aika tarkka ja tuossa oli tosiaan Jounin kanssa puhetta, että paikalliset raadit kumma kyllä löytävät niitä, ketä sitten myöskin ihan loppukilpailussakin palkitaan. Nykyisin aika paljon painetaan tätä esiintymistä, kielitaitoa muun muassa. Pitää paikkansa vissi, että te näitä tyttöjä haastattelette englanniksikin aina joka ilta täällä näissä kilpailussa. Joo, ensinnäkin niin jokainen tyttö tulee tuomaristohaastatteluun ensin yksin, kertoo itsestään englanniksi. Sen jälkeen tuomaristo halutessaan voi kysyä englanniksi, ruotsiksi, saksaksi häneltä kysymyksiä tai suomeksi. Ja siellä sitten katsotaan tämä tyttöjen nokkeluus, yleistietous, kielitaito. Eli se, miten hän pystyy
nämä vaikeat kysymykset luovimaan niin, että ihan loukkaa ketään kuitenkin ilmoittaa oman mielipiteensä. Tämä on kaikki osa peliä. Sitten täällä ravintolassa tuomaristo katsoo tosiaan, että niin kuin Miiakin sanoi, että mikä se lavakarisma on. Miten tyttö kantaa vaatteensa, miten hän esiintyy. Eli jos katsotaan, että se tyttö on tässä shown aikana, niin olisiko 20-30 sekuntia tuomariston edessä. 20-30 sekuntia hänellä on puhumatta saada tuomariston vakuuttuneeksi, että juuri hän on se. Ja näin se on myöskin ulkomailla. Jos sä osaat esiintyä, sä oot eturivissä. Jos et sä osaa esiintyä, sä oot siellä takarivissä. Ja ihan tähän loppuun semmoinen pitkäveto vihjepyyntö. Teiltä löytyykö Rauman kilpailusta kenties tuleva Miss Suomi? Tai edes loppukilpailuehdokkaita? Joo, löytyy. Et sano tytön numeroa? En sano. Entä se on? Ihan varmaan siellä on kaksi todella kaunista, hyvin liikkuvaa tyttöä ja mä uskon, että heillä on tulevaisuus edessään. Hyvä. Mennään kyselemään tytöltä, mitä mieltä he on teistä ja tästä itse kilpailusta. Tämä oli yllätys. Eihän tätä pitänyt tulla. Kiitoksia. Kiitos. Silloinhan oli Kuuselaa ja tuolta näitä meidän muita Ester Toivosia. Suurin ero on siinä pituudet kasvanut, lantio on pienempi, tukka laitteen muuttunut. Eli nämä on ne suuret muutokset. Sitten aina maailmalla trendit jonkun verran määrää, että minkälaista välinen ero on olemassa, mutta se on huomattavasti kalliimpi. Tästä huomaa myös, että paljon ei jää missä ja valokuvauksessa, mitä sieltä tulee se mallina. Eikä kaikki yhdessä tuu tuotajia kanssa, eikä laulaa. Tää on ihan kuten sanoin. Siellä on siis semmoisia. Tää on off the record. Eri kirkon, että koko hänen valitsi vuonna yhdessä. Hän ei osannut pätkääkään kävelemään. Mä olin juontamassa ensimmäisen suuren muotinäytön koulun Suomalaisten hyväksi. Ja siellä oli ammattimalli, Mottari Nieminen ja se täytyy sanoa. Mun nimi on Kristel Palmberg, mä tulen Turusta ja mä oon 22-vuotias. Ja viime vuonna mä valmistuin YUM-ergonomiksi ulkomaankaupan linjalta. No, miten sä oot tämmöisiin kisoihin lähtenyt? No, mä aloitin syksyllä mallikurssin Turussa, Marjo Sjörusin koulussa. Ja hän sit pyysi mua mukaan ja siitä lähtien sitten olen ollut mukana. Onko sä muissa kisoissa käynyt sitten ennen tätä? Joo, että tämä on vissi viides osa kilpailua ja sitten mä olin mukaan Miss Hockey-kisassa, mistä musta tuli yleisön suosikki. Eli menestystäkin on ollut. Sä oot hieman ollut sitä alalla, niin miltä tämä ala yleensä tuntuu, missi kautta malli? No siis mua kiinnostaa enemmän ehkä missialaa kuin malliala. Ja kyllä mä aina olen haaveillut siitä, niin se on ihan kiva päästä mukaan ja tutustua erilaisiin ihmisiin ja saada kokemuksia, niin kyllä mä tykkään. Tämän päivän kilpailu on nyt edessä. Mikä jännittää eniten? Jaa, kuuletten mukaan koreografioissa varmaankin. Hyvä, kiitoksia ja onnea kisaa. Kiitos samoin. Kiitos samoin, mä en kisaa. Joo, mun nimi on Anu Kasvi, mä olen naantalilainen, mä olen 19-vuotias ja olen opiskelija. Ja Raumalla ollaan, ootko kisannut aikaisemmin? En ole, että nämä on ihan ensimmäiset kilpailut. Miten sä päädyit näihin? Ja ilmoittautumaan Marjus Jörusin mallitoimistoon. Oletko sä tehnyt mallin hommia sitten aikaisemmin? Joo, jonkun verran. No, miten sun päivä on sujunut? Teillä on aika tiukka ohjelma tässä, 3 tuntia aikaa vetää koreografia läpi. Onko tullut pahoja mokia? Siinä alussa ehkä jotain, mutta kyllä ne nyt rupeaa ihan hyvin sujumaan. Et ei, kyllä se siitä sitten. Onko sulla poikaystävä, joka jännittää sun puolesta? Mä en halua semmoisista asioista keskustella. Ajattelin vaan kysyä, että onko sulla kannustusta, mutta ei sitten. Ei ole täällä. Ei ole täällä, selvä. Mikä jännittää tulevassa kisassa eniten? Ehkä se askeleet, mun omat. Ehkä se, mutta ei mikään, mä tiedän sitten. Kaikki. Hyvä, kiitoksia ja onnea. Joo, kiitos oikein paljon.
Hei, mun nimi on Jenni Ahola, olen Tampereelta 19-vuotias, tämmöinen ex-opiskelija, eli kirjoitin juuri syksyllä ylioppilaaksi. Miten sä johkaannut tänne Raumalle saakka kisoihin? Voi voi, olin tuolla Tampereen osakilpailussa ja tuli ensimmäisessä perintöperissä ja houkuteltiin uudestaan tänne, päätin sitten lähteä kuitenkin vielä koettaa. Onko sä tehnyt mallihommia aikaisemmin tai muuta vastaavaa? Joo, no muutaman vuoden olen tässä tehnyt silloin tällöin aina semmoista pientä lisätienistiä. No, miten tämä päivä on sujunut? Onko ollut vaikeita juttuja? No mä itse asiassa tulin vähän myöhässä tähän ohjelmaan mukaan, että mä olin tänään jo töissä, että tämä päivä on oikeastaan kuluttu autoratissa paremminkin, että tässä nyt on viime tingassa sitten nyt vähän oppii näitä kuvioita, miten lavalla mennään, mutta mä luulen, että kyllä se siitä onnistuu. Niin, mutta sä oot vanha tekijä, kun sä oot ollut jo mukana. Niin, no ei voi sanoa vanha tekijä, mutta jonkun verran kuitenkin on ollut. No, onko Tappara terästä? No Tappara on nimenomaan terästä, Ilves tulee perästä. Hyvä, onnea kisa. Kiitos. Mä oon Mi Granlund Turusta, ikä on 23 vuotta ja tosiaan tällä hetkellä mä opiskelen kieliä ja sitten mä opetan tanssia myöskin Turussa. Diskotanssia ja modernia ja showtanssia. Ja. Eli sä oot kokenut esiintyjä, mites missikisoihin mukaan? Tavallaan sitten kun Marjolle menin ja oon mallintöitä tehnyt, niin tää tuo ihan kivaa kokemuksia ja aikaisemmin mä oon ollut Suomen neitokisassa mukana. Eli tää on aika tuttua tää homma siinä mielessä jo. Teillä on aika hässäkkää täällä tuossa kattoo, kun teitä ohjataan ja vähän menee askeleet pieleen välillä ja sitten taas pyörähdellään. Niin kummonen tää päivä noin niin kun on? Teillä on 3 tuntia aikaa vaan saada tää homma niin sanotusti pulkkaa. No onhan tämä aika raskas, että aikaisin noustaan ja just on nämä kaupoissa muotinäytökset ja paljon harjoitellaan koreografioita niin kuin samalle illalle. Mutta tätä se on kuitenkin aina kisoissa, että tähän täytyy tottua, niin kyllä se sitten ihan menettelee. Jännittääkö? No aina täytyy vähän, mutta ei paljon. Eli homma on hanskas? Homma on hanskas. Hyvä, onnea matkaa. Kiitoksia. Olen Heidi Keto, tulen Paraisilta, olen 18-vuotias ja opiskelen tällä hetkellä. Mitä sä opiskelet? Olen lukiolainen, että viimeinen vuosi on nyt menossa. Eli tiukka kevät on tulossa. Mitä sä tämmöisiin kisoihin sitten uskasit lähteä, kun pitäisi vielä niin kuin paperit saada koulustakin ulos? No, mua vähän niin kuin yllätettiin, Marjo vähän yllytti. Hän aina yllyttää kaikkien tämmöisen lähteen mukaan ja hänellä ei oikein pysty sanoa ei. No, onko sä aikaisemmin ollut kisoissa sitten vai onko tämä sun eka kerta? Ei ole mä ollut sitten ja sitten tässä on nyt, ensi torstaina järjestetään tämä Donald Trumpin finaali ja sinne mä pääsin. Se on tämmöinen mallikilpailu, että se on myöskin takana. Sä oot sitten tehnyt mallihommia aikaisemmin vai? No ei, mä olen kyllä oikeastaan aloittanut nyt, mutta mulle lähti aika hyvin tämä alku. No se on hienoa. Miten se on tämä päivä lähtenyt sitten? Täällä on aika kiirettä teillä pitänyt. No on se lähtenyt ihan mukavasti ja tolle, mutta mulla on nyt silleen, kun mä tulin tuossa, ei viime yö, mutta sitä edellisenä lensin tuolta Gran Canarialta, että vähän väsymystä, mutta mukavia ihmisiä, niin kyllä se tästä. Oliko se kisarusketusta hakemassa niin sanotusti? Ei, se oli ihan lomaa matka perheen kanssa vaan. No, mikä jännittää illan tulevassa kisassa eniten, uimapukukierros vai? No, ei ne asusteet oikeastaan simmotti jännitä. Että eniten enemmän se jännittää, että muistaa kaikki nämä koreografiat ja ehtii vaihtaa vaatteet ja tämmöiset. Se menee sitten loppujen lopuksi aika nopeasti, eikä sitä ajattele oikein, että mitä on päällä. Tietenkin välillä sitten, kun on semmoisia ihmisiä, kun ei, tai miespuolisen henkilöä, kun ei oikein osaa käyttäytyä, niin sit se ei tietenkään tunnu hirveän mukavalta, mutta ei sitä muuta ajattele oikein. Onko se yleistä tämmöinen meissä suomalaisissa miehissä sitten? No ei hirveän monessa paikassa, mutta eräs paikassa se on enemmän kuin toisissa. Et kävin Lapissa. Mä en muista sitä paikkakuntaa, mutta siellä yhdessä paikassa, niin se oli aika paha. Ja seuraavassa kilpailussa jätettiin se alusasu kokonaan pois sen takia. Ahaa, eli tämmöistä. No, miehet on sellaisia, valitettavasti. Ei mitään, toivota tänään oikein mukavia miehiä sekä naisia yleisössä ja toivota onnea sulle tähän kisaan ja tuleviin. Kiitos oikein paljon. Hei, mä oon Pirjo Holopainen. Mä oon Espoosta, 24-vuotias fysioterapeuttiopiskelija ja valmistun nyt ensi keväänä. Sä oot hiukan vielä keskeeräisen näköinen. Sulla ei ole ihan kaikki kondiksessa. Mites päivä on sujunut? No kyllä se on sujunut. Mulla oli aika aikainen herätys, kun mä asun tuolla Espoossa. Mä heräsin niin kuin 6:30 aikaa ja sitten lähdettiin ajamaan Turkuun ja sitten Turusta vielä tänne Raumalle. Että kyllä niin kuin vähän väsymys painaa. Et sen takia on vielä vähän keskeeräinen, kun on vähän sitä sun tätä täytyy kerätä tekemään.
No mites päivän näytökset on mennyt? No ne meni ihan kivasti, että se oli ihan kiva, että mun mielestä tosi mukavaa. Onko sä aiemminkin saanut? No mä oon näissä kisoissa nyt ollut yhden kerran, mutta oon mä sit ollut muissa Miss Hawaiian Tropic ja sitten muunlaisissa kilpailuissa. No ootko menestynyt? No kyllä mä pääsin nyt tuossa Miss Hawaiian Tropicissa, niin kuin semifinaalit on ja sitten on niin kuin vielä finaalit, että pääsin jatkoon. Ja sitten nyt niin mä oon tässä Ritz Café, valitaan vuoden 96 Ritz Café-tyttö, niin siinä mukana, että kaikki vaan äänestämään. Selvä, täytyy muistaa. Onko sä tehnyt mallin hommia sitten aikaisemmin? No oon jo muotinäytöksissä. No, tiukka ohjelma, pitkät välimatkat, tullaan kaukaa. Rasittaako? No kyllä se vähän rasittaa, mutta toisaalta mä just tänään mietin autossa, kun me ajettiin tänne, että kuitenkin tässä on se oma niin kuin jännitys ja viehätys ja kivoja tyttöjä tapaa ja silleen, että ei näistä kuitenkaan, niin kuin, tietysti se aina rasittaa, mutta ei niistä kuitenkaan tekisi mieli jäädä poiskaan. Niin, että kyllä se niin kuin ihan mahtava fiilis on. Hyvä, toivotaan, että se fiilis jatkuu sitten kisän läpi ja toivotaan onnea. Kiitoksia. Mä olen Pia Kuivas, 21-vuotias ja asun Maskussa ja opiskelen Turun terveydenhuolto-oppilaitoksessa niin laboratoriohoitajaksi. Ja sä oot raumalaiset tuttu vuodelta 1992, sä oot pitsimissi siltä vuodelta. Mitäs nyt olla uudestaan Raumalla, jatkuuko tää menestys täällä rannikkokaupungissa? Täytyy toivoa, että jatkuu, että mä oon pitsimissi vuoden jälkeen pitänyt vähän taukoa kilpailuista nyt, mutta on saatu houkuteltua sitä uudestaan mukaan ja täytyy yrittää vielä vähän. Onko sä tehnyt mallihommia tässä välissä? Mä oon tehnyt mallihommia jo ihan näytöksiä Marjolle ja sitten suurimmat saavutukset on ollut, että on päässyt vatevaan ja se on ollut tosi kivaa. Ilmeisesti sä tykkäät hommasta, koska sä oot sitä nyt sieltä lähtien tehnyt. Miten tämmöinen kiireinen aikataulu, onko se missään vaiheessa stressaava? No ei se mulle ole vielä ollut stressaava, että mä oon tosi semmoinen ahkera tyttö, että mä en pelkää mitään työtä. Että mä oon aina 13-vuotiaasta asti ollut kesätöissä ja siitä asti työskennellyt sitten melkein ympäri vuoden, että en pelkää työtä. Täällä on nyt aika paljon tyttöjä tuosta Turusta ja Turun ympäristöstä. Onko teillä nyt täällä jotenkin semmoinen ikään kuin TPS-joukkue sitten mukana, että Suomen mestaruus tulee jollekin teistä? Se voi olla, että vähän semmoista henkeä on mukaan. No se nähdään kuule. Mä kysyn vielä ihan loppuun, että mikä jännittää illan kilpailussa eniten? No se on vaikea sanoa. Mä aina ihmettelen, mikä mua jännittää, mutta jossain vaiheessa semmoinen ihmeellinen tutina tulee. Eikö se ole hyvä, että hiukan on semmoista pientä? Kyllä se varmaan ihan tervettä, että vähän jännittää. Hyvä. Toivottavasti se sitten auttaa se oikein pitkälle. Onnea kisa. Kiitos. No, mä olen Mari Kantoniemi, 21-vuotias liiketalouden opiskelija Kurikasta. Mitäs Kurikan tyttö tekee näin kaukana? No oikeastaan sen takia, että Seinäjön kisoihin mä en mennyt ja mä en ole koskaan ennemmin osallistunut näihin. Tämä oli ehkä semmoinen ainut mun mahdollisuus, mihin mä sitten pääsin. Millä tavalla sun ties johti tänne? No, tämä on aika pitkä juttu. Se toimisto, missä mä olin aluksi töissä, niin lopetti viime kesänä toimintaansa. Ja he oli jo ennemmin mua tänne patistanut, mutta mä en ollut suostunut tulemaan. Ja sitten ne oli antanut tänne Turun toimistoon sitten mun nimen ja puhelinnumeron. Ja he sitten soitti ja kysyi, että jos mä tulisin, että koska mulle sitten sopisi. Ja sitten sä tulit? No sitten mä tulin. No miltä se tuntuu olla täällä? Onko ollut kauheita kiirettä? No kiirettä on ollut sinänsä ja mun mielestä aika on mennyt tosi nopeasti, mutta harjoiteltu ollaan paljon ja ihan silleen tosi kivaa. Näin tuut sen verran kaukaa, niin pitää äkkiä kysyä, että miltä tänne raumalainen keskiverto-ihminen, mitä on. Onko sä tavannut ketään yleensä raumalaisia muuta kuin teidän porukkaa? En ole tavannut ketään muuta kuin sitten näissä vaateliikkeissä, niin näitä. Ihan samanlaisia ne on kaikki Pohjanmaallakin. En mä oikein ole pystynyt juttelemaan niiden kanssa. Niin. Niin, kaikki suomalaiset ja suomalaisia. No, mikä tuntuu niin kuin semmoiselta, mitä, jos jännität, niin mitä jännität eniten tässä illan tulevassa koitoksessa? No en mä tiedä, jännitänkö mä niistä tuomariston haastattelua, mutta no en mä tiedä, ne on ehkä kuitenkin sitä sitten loppujen lopuksi eniten. En ehkä kuitenkaan tätä esiintymistä niin paljon, kun siinä kuitenkin kaikki tytöt ollaan yhdessä ja ei niin kuin silleen yksin tarvi olla asialla. Onko yksin pelottavaa sitten vai? No ei pelottavaa, mutta silleen voi olla vähän, että on semmoinen outo tilanne, niin voi tulla vähän semmoinen, että pitäis mä nyt. No toivotaan, ettei tule ja toivotaan onnea kisa. Kiitos paljon. Hei vaan, mun nimeni on Kirsi Kauko. Mä oon 21-vuotias opiskelija Ylöjärveltä. Miten sun tiesi johti missikisoihin? No kyllä se varmaan lähti jostain pikkutytöstä, kun katteli missikilpailuja telkkarista ja sitten lähti itse mukaan kokeilemaan.
Eli sä oot niinku ihan pikkutyöstä saakka haaveillut siitä, että sä pääset Miss Suomen kilpailuun? No näinkin voisi sanoa. No entäs tähän kilpailuun, miten sä tähän johkaanoit? Rauman kilpailu. Niin, tai yleensäkin 96 missikilpailu. No, en tiedä, 95 poikakaveri ei halunnut, että mä menen sinne. Sitten sä lempasit poikakaverin vai ja sitten se on 96 mukana vai? Niin, nyt sitten yritän. No mites päivä on Raumalla sujunut? No, ihan mukavasti. Harjoituksia on paljon ollut ja kiirettä, mutta ihan mukavaa on. Mitä sä odotat illasta? Jännittääkö joku hirveästi? No ei oikeastaan jännitä. Tämän on sen verran monta kertaa jo tehnyt, että siihen on tottunut, mutta kyllä mä odotan, että tulee ihan hauska ilta. Onko sä tehnyt muita mallihommia sitten tässä tai muita vastaavia töitä? No kaikkea semmoista pientä, että mä en sillä lailla ole tähän mallitouhuun perehtynyt vielä, että ehkä joskus tulevaisuudessa sitten. Et ensin missiksi ja sitten malliksi vai? No sitä kauttahan ne monet menee. Hyvä, toivotaan parasta ja onnea kisa. Kiitos. Tää on niinku se syy. Joo, mä vaan kerron sen joo. Sari Niemistä. Mä haluan tosiaan. Joo, hyvä. Sano nimi vielä. Jouni.